Hyvä puoluekokousväki. Verkkouutisten haastattelussa nyt eduskuntaryhmän puheenjohtaja Petteri Orpo. Petteri, mitä sinulla jäi mieleen uuden puheenjohtajan Alexander Stubbin linjapuheesta? No kyllä mulla jäi epäilimmäisenä tunteena se, että nyt alkoi taas ihan uusi aikakausi kokoomuksen politiikan tekemisessä. Uskon, että peruslinja säilyy samanlaisen, mutta tapa tehdä politiikkaa tulee Aleksin myötä varmasti muuttumaan moderniin uudenlaiseen suuntaan. Ja se oli ehkä se iso asia, mitä siinä oli, mutta tietenkin tämmöisenä pragmaattisena politiikan haalarimiehenä, niin mieltä lämmitti se, että hän myöskin hyvin vahvasti linjasi tämän tulevan hallitusneuvottelun tavoitteita. Mitkä uskot, että olivat asiat, jotka johtivat sitten lopulta Aleksin voittoon? No kyllä mä uskon, että se on ollut ennen kaikkea se potentiaali, minkä tämä meidän puoluekokousväki Aleksissa näkee. Se valtava potentiaali voittaa vaaleja ja tehdä jotain uutta. Ja Aleksi persoonahan on ihan valottava, niin kuin äsken nähtiin tuolla linjapuheenjohtajuudessa, niin ne kykynsä ottaa yleisö, niin se on ihan ainutlaatuista Suomessa. Ja jos sanoit, että erittäin suurella ilolla eilen kävin sitten ilmoittautumassa puheenjohtaja palvelukseen ja töitä on ryhdytty tekemään jo kohti tulevaisuutta. Huomenna alkavat sitten minihallitusneuvottelut. Millä tavalla ajattelit laittaa ne käyntiin? Joo, se on todella niin, että ihan perustuslain mukaan niin suurin ryhmä lähtee vetämään näitä hallitusneuvotteluja ja tällainen tapa on muotoutunut siis perustuslain pohjalta. Me ollaan kutsuttu huomenna 12.00 kaikki eduskuntapuolueet, siis nykyiset hallitus- ja oppositiopuolueet, ryhmäpuheenjohtajat ja puolueiden puheenjohtajat neuvotteluun. Aikaisemmin aamulla 9:30 pääministeri Katainen käy pyytämässä eroa Kultarannassa presidentti Niinistöltä. Ja kun hän sen saa, niin me aloitetaan sitten nämä neuvottelut johdollani uuden hallituksen muodostamiseksi. Ja se lähtee sitten, varmaan uskon, että se lähtee aika helposti liikkeelle, koska meillä on tiedossa, että nykyinen hallituspohja haluaa jatkaa ja varmaan aika nopeasti päästään siihen, että meidän uusi puheenjohtaja Alexander Stubb tullaan nimeämään hallituksen neuvottelijaksi ja sen jälkeen hän ilmoittaa hallituspohjan ja sen, että miten työ lähtee liikkeelle. Neuvottelut alkaa sitten varmaankin saman tien. Niin sanotut viralliset hallitusneuvottelut käydään keskiviikkona ja torstaina ja tavoite on, että sinne juhannuksen mennessä niin tämä ohjelma on kasassa. Kuinka paljon on ehditty sopia jo etukäteen? No onhan meillä valtavasti sovittu, koska pohjan muodostaa Kataisen hallituksen hallitusohjelma, sen tekemät päätökset, kehyspäätös, rakennepäätös. Minä ja me lähdemme siitä, että nämä on sovittu. Siellä on jotain asioita, joita pitää tarkentaa, niitä yksityiskohdista sopia, saadaan kivet pois kengästä hallituspuolueiden välillä ja sitten tehdä ehkä jotain uutta. Mutta kyllä mä näen, että siis 90% paketista on kasassa, että nämä ongelmakysymykset ja tämä jotain uutta osio on ne, mitkä meidän pitää ratkaista. Stubb otti linjapuheessaan esille oppivelvollisuusiän. Voiko siitä tulla sellainen kiistakysymys, johon nämä minihallitusneuvottelut vielä kaatuvat? No ei varmasti. Ei varmasti, koska se on yksi asia, sano satojen joukossa melkeinpä. Se on vain tyypillinen esimerkki siitä, että meillä on hallituksen sisällä erilaisia näkemyksiä ja ne pitää sovittaa yhteen. Ja minusta kaikki asiat on sovitettavissa ja löydettävissä ratkaisuja, sitä en epäile yhtään. Tässä minusta oppivelvollisuudesta itsestään sen verran, että kun demarit oli nyt tulkinneet tätä niin, että me haluamme avata rakennepaketin, koska olemme kritisoineet, että oppivelvollisuusikäesitystä, niin minusta se on väärin, koska me haluamme pitää kiinni päätöksestä, ja siitä on juuri kysymys, koska siihen meidän reunaehtomme oli, että se saa maksaa vain 15 miljoonaa, ja toimenpiteet kohdistetaan suurimmassa syrjäytymisvaarassa oleville. Nyt muun muassa Kuntaliiton arvio on se, että 15 miljoonaa lisäksi tulisi 50 jopa 100 miljoonaa lisäkustannukset kunnille, ja se ei vastaa sitä, mitä rakennepaketissa on sovittu, ja siksi me haluamme se uudelleen valmisteluun. Emme siis muuta päätöstä, emme perua sitä, ei avata rakennepakettia, vaan pitää kiinni siitä, mitä on sovittu. Kuinka suuria riskejä nyt on olemassa, että minihallitusneuvottelut eivät mene päätökseen ja joudutaan ennenaikaisiin eduskuntavaaleihin? En pidä tätä vaihtoehtoa kovin todennäköisenä.
Sitten viimeinen kysymys. Millä tavalla arvioisit omaa tulevaisuuttasi puolueessa? Pelkäsin tätä kysymystä. Mä oon käynyt puheenjohtajan kanssa, uuden puheenjohtajan kanssa erittäin hyviä keskusteluja, ja mä oon luottavainen siihen, että Alex rakentaa tiimiä, jossa on ja saa olla keskeisesti mukana. Se on mulle hieno tunne ja ajatus jatkaa kokoomustyötä ja mennä puoluekokouksen viitottumaan tietä. Se, että miten sitten tehtävänjakoa tehdään Aleksin johdolla, niin katsotaan sitä sitten, mutta mä olen ihan luottavaisella mielellä, että pääsee tekemään töitä Aleksin porukassa, ja se on hieno juttu. Kiitoksia oikein paljon, Petteri Orpo.